Siamo solo messo il Vimes che è stato dalla tavola ormai, in poi al su! Come a per il resto? Oh, è go, go! Go! Toivottavasti myös tänään on saa Julli hyvin. Minä olen henkilökohtaisesti tarkastella sen tilanne. Onko nyt jotain, mitä on tässä kohtaa vielä, kun ei pystytä sen sanomaan, että tämä upea kausi päästyi kakkoskapin voitto ja nousi Julli. Ei mitään muuta kuin kiitoksia kaikille. Täällä on mahtavaa paljon tuttuja ja vanhempia ja koko seurayhteisö, niin ei mitään muuta kuin kiitoksia. Nyt ollaan kyllä ansaittu tää hieno päivä, tää hieno päivä. Juuri näin. Kiitos paljon, Jussi. Joo, mennään.
Seuraavaksi mä oon kutsunut Ippo Kapteeni Arkat Jouhkea. Okei! Sinä olet ollut Ipossa vuodesta 2010 asti. Kantakaa on ollut vuotta, mutta niin... Nousulla on varmaan aika iso merkitys. Paljon laitan tähän aikaa itsekin, niin tota, tää tuntuu ihan mielettömän hyvältä, että tota, huippu fiiliksi. Olen varmasti kaikki sanoa, että Tinke on yksi tärkeimpiä palasia sekä kentällä että kentän ulkopuolella, tämä on ylipäänsä mahdollista. Miten tästä nyt eteenpäin? Työ varmasti jatkuu. Joo, en tällä minkään loppu, että meillä on paljon kehittymistä. Joukko on nyt niinku ykkösen paikka ansannut, mutta tuli taas vielä tähän hommeen, että päästään sinne ykkösen tasolle seuraamaan, ja se on meidän tavoite, ja tuota, siitä lähdetään, että se on meidän seuraamme, että tehdään jo ensin. Hyvä. Mites tästä kaudesta, mikä jää päällimmäisenä mieleen? No varmaan tälle loppuun kohti, niin nää nousu tota, juhlat ja pelit ja tietysti kakkosarjan finaali, niin ja mieletön joukko ja hirveän hyvä valmennus, että et, niin kuin ollaan hyvässä tilanteessa siinä meille suojelussa. Hyvä. Kiitos, Tinkin. Jaa!